Ja siellä on joku toinenkin näin. Siellä tuuletellaan Team Nordforce. Voitte olla erittäin tyytyväisiä omaan suoritukseenne. Ja saadaanko vielä tämä aika? No nyt kohta saadaan aika sitten tarkemmin, mutta siinä tuli myös maaliin, tai tulee maaliin Jarmo Pitkänen ja Tomi Ylikyyny. Näin 7 tuntia 48 minuuttia Jarmolla. Ja sitten saadaan tämä Team Nordforce. Aika 7.32.18. Ja tässä joukkueessa Valtteri Haverinen, Olli Jartti, Joni Kauppinen, Anssi Ketolainen, Miika Kolehmainen, Miika Lappalainen, Jussi Levänen, Marko Malinen, Olli Mutikainen, Petteri Rautiainen, Toni Simpanen, Aleksi Sonne, Antti Sonne, Lasse Toivanen, Isto Vanhamäki. Ja nämä herrat olivat kaikki Helsinki, Silvola, Lappeenranta, Lehmo, Joensuu, Mikkeli, Haapakallio, Lahti ja niin edelleen sieltä suunnasta.